viety kaksi minia sen koko ajan jyväällä tuolla kummiskin tuolla kai. Ei siellä varmaan enää patruunoitakaan taida olla. Mun ruumiista saisi, mut joo, ei, se siinä. Mullakin oli enää. Mitä veikkaat, montako sekuntia niin vanki pysyy hengissä? Tosta tulee nyt ode. Täällä on joku antanut. Mitä helvettiä? Jumalauta, on jo kohta 10 sekuntia. Nyt se käkri. Nyt jumalauta. Kuuluu se kliks. Kuunnelkaa. Oho, kerrankin on zip-taito tehtävässä. No niin, kenes tää on? Mitä varten meillä on? Strade sanoi, että tapetaan. Hyvästi.